Moikka ja tervetuloa Kauneustupen kanavalle. Mä olen Helmi ja mä ajattelin tänään esitellä muutamia tyhjentyneitä tuotteita. Mulla on tässä aika monen kuukauden tyhjät tuotteet ja koska mä tiedän, että mulla ei ole about puolistakaan näistä tuotteista mitään käsitystä enää, että mitä mä oon niissä tykännyt, niin mä ajattelin napata tälle videolle vaan semmosia muutamia juttuja, joista mulla on selkeä mielipide. Eli tänään mä näytän teille tuotteita, joista mä oon tykännyt tosi paljon, sekä myöskin sellaisia tuotteita, jotka ei mun mielestä ollut sit kovin vakuuttavia. Lähdetään yhdestä mun suosikkimerkistä, eli Garnierista. Täällä on Garnierin Cleansing Wipes All Fresh Meikinpoistoliinoja. Ja nämä Garnierin on ihan mun suosikit. Mä tykkään näistä ihan älyttömän paljon, koska tässä on tarpeeksi sitä puhdistusainetta. Nää ei kuivu kovin nopeasti ja nämä puhdistaa tosi hyvin sekä koko kasvomeikin että myöskin ripsivärit. Mulla on tässä myöskin kaksi Garnierin shampoota, koska Garnierin shampoot on tolleen yleisesti toiminut mulla aika hyvin. Tässä on ensinnäkin tämä Nordic Hair Care Pure Volume, jossa on siis lämmöstä aktivoituva ainesosa, jonka pitäisi sitten tuehuttaa hiuksia. Ja mä en oikeastaan tiedä, miten se toimi, mutta mä tykkäsin tästä kyllä ihan älyttömän paljon. Tää toimi mulle tosi hyvin. Toisen kuin taas tää Densify, joka on ohuille hiuksille. Mä tiedän, mulla ei oo ohuet hiukset, mutta mä sitä tuuheuttaa tällä lähinnä tavoittelin. Niin tää oli vaan vähän semmonen jää. Tää ei oikeastaan, kyllä tää pesi jotenkin, mutta se oli vähän semmonen, että joo ei. Tätä en tuu hommaan lisää, mutta tätä saatan jossain kohtaa. Vielä lisää Garnierin tuotteita, eli Pure Active 3-in-1 kasvojen puhdistus. Aine, naamio. Eli tää on yksi mun lemppähi markettiputsareista. Mä en tätä vähän aikaan taas käyttänyt, koska mulla on niin paljon muita tuotteita varastossa. Mutta siis tää on savinaamio, eli tää siis sisältää savea. Se on tommoista valkosta ja tää on ihan äärettömän tehokasta. Mä oon tykännyt tästä ihan älyttömän paljon ja jos mulla ei olisi nyt tuotteita käytössä, niin ehdottomasti hankkisin tätä lisää. Eli varsinkin jos sulla on epäpuhas iho, mustapäitä finneä, niin tämä. Tää on ihan huippu. Vaihdetaan tuotemerkkiä. Nivean Double Effect Eye Makeup Remover. Mun ihan suosikki silmäkin poista aine. Näitähän on kahta erilaista. On ikään kuin se normi ja sitten on tää Double Effect. Ja mä oon kuullut aika monelta, että se normi ei ole kovinkaan hyvä, mutta tää Double Effect on. Tää on aivan loistava. Täältä löytyy myöskin kasa Body Shopin Glazed Apple-tuotteita. Tää kausisarja on yksi mun ehdoton suosikki. Mä tykkään tästä niin paljon tästä tuoksusta. Mulla on käsivuode ihan lopussa kohta. Täällä on ensinnäkin suukeeli, jota mulla on itse asiassa vielä vähän käytössä. Sitten täällä on body butter sekä sitten body polish, eli kuorinta. Ja nää on kaikki ollut vaan aivan ihania. Mä käytin myöskin loppuun yhden suosikki kosteusvoiteen, eli tämä on öljytön karpalovoide Ekofarmalta. Ostin tätä tuolta Kauneusmessulta lokakuussa. Olisiko maksanut 15 vai 20 euroa, en ole nyt ihan varma. Mutta siis tää on aika hinnakasta siihen nähden, että mullakin kesti tää varmaan kuukauden ainoastaan, koska mä käytin tätä ihan koko ajan. Aivan äärettömän hyvä kosteusvoide, että jos haluaa pikkasen panostaa, niin sitten tämä. Tää on aivan ihana. Mä käytin loppuun myöskin Simple and Kind Skin Deep Cleansing Face Mask. Tää on ollut mulle jo tosi kauan, mutta siis kyseessä on semmonen ikään kuin pikakasvonaamio. Eli tän antaa olla vaan 3 minuuttia. Eli mä saatan ihan puhdistuksen jälkeen laittaa tän kasvoihin, pestä hampaat ja sen jälkeen puhdistaa kasvot tästä. Ja tää teki ihon aivan ihanan pehmeän tuntuseksi. Ja tää on näköjään maksanut 3 euroa silloin, eli ei tulekaan mikään paha hinta. Joten jos sitä vaan enää saa, niin ehdottomasti hommaan lisää. Benefitin Boising. Ihan mun suosikki peiteaine, mitä vaan on. Ja siis mulla on käytössä tätä toinen kappale ja sekin on kohta loppu. Tää on ihan älyttömän hyvää tavaraa. Maybellinin Baby Skin Instant Pore Eraser Primeri. Mä ostin tätä itse justiinsa lisää. Ja tää on ehkä paras semmonen mattasen pinnan tuova primeri marketissa. Tämähän on siis suunniteltu ihohuokosten peittoon, mutta mun mielestä tää tekee myös semmosen kivan mattasen tunteen iholle. Myöskin mun luottomeikkivoide loppui, eli Natural Codein Matte Makeup meikkivoide sävyssä 10 vanilla. Tosi kiva kevyt koostumus, mutta kuitenkin semmoinen puolipeittävä ja helposti kerrostettavissa, plus tässä on myöskin tarpeeksi vaaleet sävyt. Erityisesti aloittelevalle meikkaajalle, nuorelle meikkaajalle, nuorelle iholle, niin tämä on todella hyvä. Tässä oli siis mun tyhjenneet tuotteet tässä alkuvuoden ajalta. Jos tykkäsit videosta, niin pistä ihmeessä peukut ylös ja kommentoi tonne alas, mitä sä oot käyttänyt viimeksi loppuun. Tilaa ihmeessä myöskin Kauneustupen kanava, jotta sä näet jatkossa myöskin meidän videoita. Sekä myöskin, jos sua on kiinnostamaan mun videot, niin niihinkin linkki löytyy tuosta alhaalta. Mutta tässä oli tämän viikkoinen Kauneustupen video.
Moi moi!